Se oli soolo, mä tapoin. Kovaa, kovaa. Pistä tohon, pistä tohon. Pistä tohon. Maunuri selektaa nyrkä. Oisko mitään? Oisko mitään? Mitä? Mä ounaan koko tiimi. Ja paskat. 3 nokissa! Koko tiimi jäi, koko tiimi jäi. No botte. No Niin joo, on muuten. No niin. Ei mitään, ei se... Ei. Ai joo. Se ei ollutkaan C4. Mitä? Mun auto räjähtää. Mä kuolin. Klippaa toi. Jos, oho. Me saatetaan kuolla. Mitä sä oot päälle? Ei mun pitänyt ajaa päälle, ei mun pitänyt Oi päälle. vitun vittu. Ei joo. Oi, onko uusi? Meidän pitää testaa toi. Level 2. Mä just hyppäsin tällä. Mä menin backkariin just tällä. Näkyy. Vittu mulla osuu tohon kiveen koko ajan, kun nää hitboxit on niin paljon. Nice! No niin. No niin, nice. Se menee vielä! Äijä auta. Menikö sä backkariin just? Mä otin ihan Mitä? Sä voit ottaa toisia autoja. Ei kun sä voit ottaa se. Okei. Ropää, mutta on toisella autolla. Kato, näinkin pienestä vauhdista. tämmönen dassia tuli vasta. Ota. Mitä? Mitä kävi? Kannatteko Leevi, kannatteko? On hyvä. Jes, mä sain tapo. Jes, mä sain toisen! Nyt oli kyllä clean. Levi. Oi Ei vittu mitään. mikä neeke. Levi. Mitä mä oon Levi tehnyt taas? Nyt heitti back. Tiedät sä? Levi, nyt on just hyvä peli, voit sä vittu ihan oikeesti. Okei. Se oli vahinko, että mä ajoin sun yli. Vittu pää kiinni, vitu vammanen. What up? Yo, what's good? Ai ei vittu kippaa, mut... Moro kundet. Rahan lennä. Moro Rob. Äijä tappoi itses. Miten vitussa se onnistui? Koupe meni niinku 5 km eteenpäin ja Levi käveli sen viereen, se kuoli.